Mua jotenkin kauhistuttaa, että tasapainottelet tätä tällä hetkellä. Kattilan päällä vaihteeksi. Nopeet puuterit vielä. Sit voidaan aloittaa. Moikka kaikille ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Ja tervetuloa vuoden viimeiseen videoon. Ja perinteisesti, en mä tiedä voiko tätä sanoa perinteisesti, mutta mä sanon kuitenkin. Tervetuloa koko vuoden lempparit videon pariin. En itse asiassa ole varma, kuinka monta vuotta mä oon tehnyt näitä videoita. Lempparivideot on sellainen, joka on jotenkin juurtaa todella vahvasti muistot niin kuin ala-asteeseen. Ja rakastin itse katsoa aina kaikkien jenkkitubettajien semmosia suosikkivideoita, missä näytetään kaikkia suosikkituotteita ja vähän suosikkijuttuja niin kuin matkan varrelta. Jotenkin tää koko vuoden lempparit on semmonen, mitä mä aina odotan monelta tubettajalta. Ja mä jotenkin oon kokenut nää tosi viihdyttäviksi ja näitä on tosi tosi kiva kuvata ja muistella vähän kulunutta vuotta. Niin kuin ehkä huomasitte, meillä on joulukuusi täällä ja joulu lähestyy ihan muutama yö enää jouluun ja ihan superhyvä fiilis. Tosi hyvä fiilis niin kuin päättää tää vuosi tähän videoon. Mutta kuten joka ikinen vuosi, tuotteita on paljon ja mä yritin miettiä sellaisia tuotteita, joita ei olisi ollut aikaisemmin ja juttuja, jotka olisi nimenomaan tänä vuonna tullut. Ja tuttuun tapaan, mulla on täällä mun puhelimessa lista, jossa mulla on kaikki jutut, mitä mä aion teille näyttää. Me voitais aloittaa kosmetiikasta, koska se on yleensä semmonen, mikä aika monia kiinnostaa. Mä oon aika tylsä kosmetiikan suhteen, mä tykkään pitäytyä aika paljon niissä mun normaaleissa lemppareissa, mutta tänä vuonna ihan muutama juttu on päässyt mun rutiineihin ja mukaan mun jokapäiväiseen elämään. Voitais aloittaa itse asiassa kokonaisella ihonhoitosarjalla, josta mulla on näyttää mun muutama lemppari. En viittinyt roudata koko tuotelinjaa tähän, mutta voin laittaa sitten kuvan tähän. Eli kyseessä on siis Skin Proud, ja mä oon päässyt testaamaan tätä muun muassa oletkaunis.fi on lähettänyt mulle näitä tuotteita. Mulla on nyt näyttää kolme mun lempparituotetta heiltä. Ensimmäisenä mun ehdoton ykkös puhdistusvaahto, Skin Proudin Velvet Cloud Cleanser. Todella hyvin puhdistaa meikin ja on käyttänyt joka ikinen ilta, kun pesen meikit veke. Tää on itse asiassa tullut nyt viimeisen parin kuukauden aikana. Eli Skin Proudin Daily Savior serumi. Ja tää on ihan täydellinen tämmönen pitkän päivän jälkeen. Esimerkiksi tänään, kun mulla on tosi heavy meikki. Ja illalla, kun mä menen pesen meikit, niin tää tekee kyllä hyvää kosteuttaa oikein kunnolla. En tiedä, boostaa ehkä sitä ihon omaa sisäistä glowta. Ja tätä on tykännyt käyttää iltaisin. Sen kanssa itse asiassa Skin Proudin Sleep Hero Uni Naamio kautta yönaamio. Tässä on siis ihan mielettömän hyvä tuoksu. Ei mun mielestä liian voimakas, mutta tosi semmonen marjainen. Ja tykkään ihan super super paljon, miltä nämä kaikki tuotteet tuoksuu. Ja tästä mä tykkään, koska tää kosteuttaa ihan super hyvin. Sitten ei varmasti tule monille yllätyksenä. X-Lashin ripsiseerumi. Sekä myös kulmakarvaseerumi, mutta se on mulle loppu tällä hetkellä. Tää on itse asiassa täysin avaamaton tuote, koska mulla on näitä varastossa pari kappaletta, koska mä en halua, että nää loppuu. Tää on tosissaan ripsiseerumi, joka on auttanut mun ripsiä kasvamaan ihan mielettömän paljon tänä vuonna. Okei, tällä hetkellä mulla on siis tekoripset. Ei ihan näin hyvin kasvata kuitenkaan. Mutta tykkään ihan super paljon käyttää niin kuin pelkästään ripsaria ja tykkään ihan hirveästi, mitä tää on niin kuin tehnyt mun omille ripsille. Niin voi myös ihan hyvällä fiiliksellä mennä myös pelkällä sillä ripsarilla, että ei tarvii olla niitä mega tuuheita ripsiä siinä päällä. Mutta tästä on tykännyt ihan super paljon. Ja itse asiassa tää on myös yksi ainoista, joka ei allergisoi mun silmiä. En tiedä mikä ainesosa niissä aikaisemmissa on ollut, mitkä on allergisoinut, mutta tää ei ole sitä tehnyt. Ja mä oon käyttänyt tätä kuitenkin melkein puoli vuotta. Niin tälle iso iso suositus. Sitten itse asiassa tämän videon ainoa meikkisuositus. Ei, huijasin. Mulla on kaksi meikkilempparia. Aloitetaan tästä Fenty Beautyn huulikiillosta. Ja tarkkasilmäisimmät on bongannut nämä molemmat seuraavat tuotteet mun Tukholman vlogilta, jossa näytin mitä ostin sieltä. Eli kyseessä on siis tää Fenty Beautyn Sweet Mouth huulikilto, jota mulla on itse asiassa tällä hetkelläkin huulissa. Voisin itse asiassa lisätä sitä tässä kohtaa. Tää on ihan superkaunis, tämmönen vaaleanpunainen helee, ei glitterinen, mutta antaa tosi kivan kiillon, täydellinen. Ja muutenkin Fenty Beauty huulikillot on vaan parhaita. Sitten viimeisenä meikkituotteena
tämänkin, ootte itse asiassa varmaan parilta viimeiseltä videoltakin huomannut, on Kylie Cosmeticsin Bronze Palette. Ja tämänkin mä ostin tuolta Tukholmasta. Ja tämähän näyttää, wow, mikä sotku! Tämä näyttää tältä. Todella kauniit, rusehtavat ja neutraalit sävyt. Kaikki, mitä mä tarvitsen silmämeikkiin. Ja plussaa tietenkin tästä koosta. Ihan superhelppo matkustaa tämän kanssa. Plus tästä tulee tää peili. Ja tämän mä oon itse asiassa ostanut ihan Kiksiltä. Että en oo ihan tilannut sieltä viralliselta verkkosivulta. Niin näitä saa ihan Kiksistä. Ja oon tykännyt super paljon. Ja viimeisenä kosmetiikkalempparina, mulla ei oo itse asiassa näyttää sitä tuotetta tässä, mutta mä laitan kuvan johonkin tänne. St. Moritzin itseruskettava. Ja tää on todellakin semmonen budjettiystävällinen vaihtoehto itseruskettavalle. Mä tiedän, että itseruskettavat voi olla tosi kalliita ja opiskelijana ne ei oo ehkä semmosia, mihin haluaa hirveästi käyttää rahaa. Normaalista on ostanut tommosen 6 euron itseruskettavan. Ja se on ollut ihan sairaan hyvä. Se on itse asiassa loppu tällä hetkellä ja mun pitäisi käydä sitä jossain kohtaa hakemassa lisää. Mut mä oon käyttänyt tosissaan sävyä Dark. Ja siltä tulee tosi tasainen lopputulos ja se ei itse asiassa edes haise niin kuin yhtä pahalle, kun musta tuntuu, että aika monet itseruskettavat, niin se on semmonen, no, itseruskettavan tuoksu. Ja se ei aina ole ihan niinku best. Mutta tää on semmonen budjettiystävällinen vaihtoehto. Sitten voitaisiin siirtyä koruihin kautta asusteisiin. Ja tää nyt ei suoranaisesti oo mikään tuote, mutta tänä vuonna mä kävin ottaa 3. korvareijät. Ja täällähän näkyykin 3 kappaletta korvakoruja. Ja mulla on aina ollut vähän semmonen salainen rakkaus lävistyksiä kohtaan. Ja mä oon aina halunnut niin kun mahdollisimman paljon korviksia. Mä en ole vieläkään uskaltanut ottaa niitä, mitä mä haluaisin ottaa kaikista eniten, koska mä pelkään, että ne sattuu. Mulla oli rusto ja se oli niin kun monta vuotta sitten, mutta se on umpeutunut. Ja mä otin sen pois, koska se tulehtui. Mutta mä kävin ottaa jotain 3 reijät ja mä tykkään näistä ihan sikana. Niin ehkä ensi vuonna mä uskallan ottaa lisää korviksia ja korvareikiä. Sitten itse asiassa koru, mikä mulla on tällä hetkellä, jonka sain Jasselta synttärilahjaksi. Tää on semmoselta merkeltä kuin Annie Jules. Ja se on Bianca Ingrosson ja hänen ystävän Lovisan korubrändi. Ja tää on ihan äärettömän kaunis. Mä hirveästi haluaisin tilata itselleni lisää koruja heiltä, koska mä oon huomannut, että tää laatu on kyllä ihan superhyvä. Ne on vähän hintavampia kuin ihan perus markettikorut, mikä on tietenkin ihan ymmärrettävää, mutta näissä mun mielestä hinta vastaa tosi hyvin sitä laatua. Ja tää on mulla siis joka päivä, joka ikinen päivä kaulassa, niin tää on kyllä ihan yksi ehdottomista lemppareista. Viimeinen asuste, ja tää on ehkä niin kun paras asia ikinä, on mun Guessin laukku, jonka mä ostin meidän kesän Tallinnan reissulta. Ja tää on jotenkin todella kaunis. Mä tykkään hirveästi tästä, että tässä on tää molemmat hihnat, eli se saa tämän vähän niin kuin tällaiseksi pikkuolkalaukuksi. Ja tällä mä itse asiassa yleensä käytän tätä, mutta nyt talvella, koska on paksu takki, niin mä oon tykännyt käyttää sitä tälleen. Mä vedän tämän yhden naron tälleen pidemmäksi ja käytän tätä ihan crossbodina. Ja mä oon tykännyt tästä ihan sika paljon. Ja siis niin kuin varmaan melkein kaikki ihmiset, kenenkaan mä oon ikinä puhunut laukuista, niin kuolaa Chanelin sitä klassista laukkua, niin kuolaan minäkin ja olen koko elämäni kuolannut. Niin tää ei nyt tietenkään ole Chanel, mutta tässä on se sama mun mielestä jotenkin se luukki. Ja tää on kyllä niinku ajaa asiansa ja tää korvaa nyt hyvin sitten siihen asti, että mä joskus jonain päivänä manifestaan, että ostan itselleni mun ekan Chanelin. Ei vielä pitkään aikaan, mutta tää menee siihen asti. Sitten voitaisiin siirtyä vaatteisiin. Ja itse asiassa ensimmäinen suosikki mulla on päällä. Tää on blazeri. Musta blazeri. Ja tää on itse asiassa saatu Nellyltä. Ja tää on ihana, koska tää on vähän tämmönen oversized. Ja mä oon jotenkin ihan rakastunut blazereihin tänä vuonna. Mulla on itse asiassa toinenkin lemppari. Ja tää on ostettu Gina Tricotin Ale myynneistä. Maksoin ehkä 15 € tästä. Ja alkuperäinen hinta oli 70 €. Todellakaan, että maksanut 70 €. Mutta tää oli 15 €. Tää on kans tämmönen isompi. Ja tää on just täydellinen mun mielestä ehkä keväällä, kesällä. Niinku värinsä puolesta. Oho, täällä on jotain likaa. Mut siis ainakin kertoo, että käyttöä on ollut. Ja jotenkin rakastan tällaisia niinku pidempiä. Tykkään ihan äärettömän paljon. Mä oon käyttänyt blazekoja tosi paljon niinku esimerkiksi ihan juoksutrikoiden kanssa. Ja ihan lenkkareiden kanssa. Ja jotenkin niillä saa ehkä semmosen tietynlaisen luukin. Mä esimerkiksi tykkään just juoksarit, blazeri
Sitten esimerkiksi just tää laukku ja jotkut isot aurinkolasit. Musta niinku täydellinen luukki. Sitten takki, jonka mä sain itse asiassa heti tän vuoden alussa Bubble Roomilta yhdessä yhteistyössä. Tää on mun jäätävän kokoinen talvitakki. Ja tää on itse asiassa näkynyt mun Instagramissa tosi paljon, koska käytän tätä noin 5 päivää viikossa. Tää on ihan tosi kovassa käytössä ollut. Ja aina kun tulee yhtään kylmemmät kelit, niin kuin esimerkiksi tällä hetkellä, niin tää on ihan varma valinta. Mä laitan tähän jonkun kuvan, niin näette vähän paremmin, miltä tää näyttää. Mutta tää on mun rakkaus. Ja pitkillä koulumatkoilla tää toimii myös peittona ja makuupussina täydellisesti, joten multi-use. Siirrytään vähän tämmösiin hankintoihin. Ja mulla ei näitä kaikkia tosissaan oo tässä. Ensimmäinen hankintalemppari. Tästä mä en oo ihan varma, että oliks tää jo viime vuonna tällä videolla, mutta erityisesti mä oon käyttänyt tänä vuonna todella paljon mun rakasta kahvikonetta, Dolce Gustan kahvikonetta, ja mä käytän sitä melkein päivittäin. Se on ihan paras, ja mä oon löytänyt mun lempparikapselit, ja en voisi elää ilman mun rakasta kahvikonetta. Ja kahviin itse asiassa liittyen, mä toivon, että tääkään ei ollut, koska mä sain tän viime jouluna. Mun rakkaat ystävät koulusta osti mulle tän piparisiirapin. Mä oon nyt vuoden tästä juonut. Ja siis tää on niin hyvän tuoksusta ja niin hyvän makusta. Ja nää on mun ymmärtääkseni samoja siirappeja, mitä esimerkiksi Espresso Houseissa käytetään. Ja tää on todella hyvää. Ja mä oon juonut tätä joka ikinen päivä tänä joulukuuna. Varmaan syyskuusta lähtien, mutta siis on tekenyt ihan super paljon tästä. Sitten vähän randomimpi hankinta. Tän mä sain itse asiassa mun rakkaalta poikaystävältä Jasselta. Ja mä oon itse asiassa puhunut varmaan tännekin mun teknisistä ongelmista mun tietokoneen kanssa. Kun mulla vähän herjaa toi tila koneessa, niin mulla on nyt vihdoin elämäni ensimmäinen ulkoinen kuvalevy. Ja tää on pelastanut esimerkiksi sen My Week-videon, minkä mä julkaisin tuossa pari viikkoa sitten. En olisi pystynyt julkaisemaan ilman tätä, koska matskua oli niin paljon ja mun kone sanoi, että juu, älä unta nää. Ilman tätä, niin mä en olisi saanut sitä ulos mitenkään teille. Joten kiitetään Jassia. Kiitos muru. Taas vähän randomimpi, mutta tää me hankittiin tänä kesänä tänne kotiin. Meidän rakas rottinketuoli. Ja se on jotenkin tuonut vähän niinku yhtenäisyyttä tähän olohuoneeseen, ja mä aluksi pelkäsin tosi paljon, että tästä olkkarista tulee tosi ahdas, kun tää laitetaan tänne, mutta mä oon jotenkin fiilannut tosi paljon tota. Ja mä ehkä istun sohvalla kuitenkin enemmän, mutta silti musta se tuo semmosen tietynlaisen fiiliksen tänne. Mä lupaan yrittää, että ensi vuonna mä saisin vihdoin sen asunnon esittelyn teille, koska te kysytte sitä todella tasaisin väliajoin, niin mä yritän saada sen nyt ensi vuonna. Että se on niinku vihdoin valmis. Musta tuntuu, että koti on nyt vihdoin valmis. Niin ensi vuonna mä yritän saada sen ulos. Toi rottinkituoli on siis Ikeasta. Ikean Stockholm. Joo, Stockholm. Pakko antaa pikku shoutout rakkaalle yhteistyökumppanilleni Personal Plannerille, koska ilman tätä hitsin kalenteria niin mä olisin emotional wreck joka ikinen päivä. Mä tarviin paperikalenterin mun elämään. Mä en osaa digitaalisia kalentereita, mä en vaan handlää. Ja tää on itse asiassa mun tän vuoden kalenteri ollut hyvin suuressa kulutuksessa. Mä oon tosissaan itse suunnitellut tän kannen tähän ja tykkään ihan mielettömän paljon miltä tää näyttää. Mutta mä halusin upgradeata ensi vuodelle. Ja tämänkin mä olen tehnyt itse asiassa Canvassa ja nämä kaikki kuvat on Pinterestistä otettu. Ja tää on siis A4:n kokoinen, koska mieluummin överit kuin vaijerit. Ja tää, mä en oo siis kirjoittanut tänne vielä mitään, mut tää sivunäkymä on siis, mä rakastan tätä. Ja tää on oikeesti mun vauva. Ja itse asiassa voinkin tässä suoraan shoutoutata itteni, koska mulla on vuoden vaihteessa itse asiassa tulossa arvonta Instagramiin, jossa te voitte voittaa lahjakortin Personal Plannerin sivuille ja voitte itse tehdä oman näköisen kalenterin ensi vuodelle. Niin tota, pysykää kuulolla vuoden ekalla viikolla, silloin pääsette osallistumaan tän kalenterin. Tai ei tän kalenterin, voitte toki tehdä samanlaisen, mutta silloin on tulossa arvontaa Instagram-feediin. Viimeinen random hankinta. Mulla on tässä uusi kappale. Tää on menossa itse asiassa joululahjaksi, siksi se on paketissa. Scrub Mommy. Pesusieni, kyllä, koska mä rakastan siivoamista. Kaikkien paikkojen puhtaana pitäminen on mulle semmonen elämäntehtävä. Ja mä rakastan siivota, ja tää on ollut paras siivoamiseen. Mulla on tämmönen oma vessassa, mulla on tämmönen oma
keittiössä. Mulla on vielä yksi ylimääräinen tämmönen kaapissa, ettei vaan pääse niin kuin loppumaan. Ei mulla oikein muuta sanottavaa, muuta kuin jos tykkäätte siivota, niin katsii homma toi. Sitten mulla on pari tämmöstä äänikirja kautta bodisuosikkia. Itse asiassa yksi äänikirjasuosikki, Hanna Tikanderin Selvinpäin kirja. Mä oon kuunnellut sen BookBeatistä. Hanna puhuu siinä todella hyvin omasta menneisyydestään ja tosissaan kyseessä on tämmönen erään bilettäjän tarina. Toi oli kyllä tosi semmonen silmiä avaava kirja ja suosittelen todella, todella lämpimästi. Sitten mulla on kaksi bodisuosikkia. Toisessa itse asiassa Hanna Tikander on myös mukana, eli Mimmit sijoittaa. Mä oon kuunnellut sitä myös aikaisemminkin, mutta en ehkä niin aktiivisesti kuin tänä vuonna. Toi oli semmonen ehkä pehmeä lasku niin kuin ymmärrykseen ja joo, sitä suosittelen todella todella paljon. Toinen, mistä mä oon tykännyt tosi paljon, niin totta kai mulla on kaikki mun vanhat bodisuositukset. Olohuone podcast on ihan törkeän hyvä, että mä kuuntelen niin kuin uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Mut toinen uutuus on BFF-podi. Siitä mä oon tykännyt ihan super paljon. Todella semmonen kasuaali höpöttely podcast. Ja se on ihan täydellinen, niin kuin vaikka samalla kun laittautuu. Niin sitä on kuunnellut tosi paljon. Vielä tälleen yleisesti tämmösiä kokemuksia kautta hetkiä. Ehdottomasti live-musiikki on ollut tänä vuonna ihan todella isossa osassa meidän elämää. Musta tuntuu, että kun pandemiatilanne rauhoittui aika paljon tänä vuonna ja se on ehkä otettu myös vähän rennommin, niin aika paljon on myös järjestetty enemmän kaikkia keikkoja ja tollasia. Ja mekin ollaan käyty ihan mielettömän monilla keikoilla. Me ollaan käyty kattoo Ettaa pari kertaa, Anna Abreuta, Nelli Matulaa, Pyhimystä, Kaija Koota. Sit me oltiin myös weekendfestareilla, on niinku tullut tosi paljon keikkoja. Ja se on ollut ihanaa. Ja mä haluan nyt ensi vuonna pääsee myös keikoille ja ehkä myös joillekin festareille. Sitten itse asiassa aika tuore lempparihetki oli tää Tallinnan reissu, millä käytiin itse asiassa just tyyli viikko sitten, tultiin kotiin. Mä olin siis mun ystävän Miisan kanssa käymässä Tallinnassa. Mulla on siitä TikTokissa jo minivlogi ja sekä Instagramissa mulla on siitä fotodamppi ja reelsi, joten siellä näette sitten enemmän yksityiskohtaisesti, että mitä kaikkea me tehtiin siellä, mutta se reissu oli kyllä semmonen, että jotenkin merkkasi ihan hirveästi semmonen oikeasti tyttöjen reissu. Ja mä oon oikeasti tyttöjen reissulla mökkireissujen lisäksi käynyt viimeksi vuonna 2019 Alicantessa, niin kyllä niinku teki todella hyvää. Ja tommosia pitäisi tehdä useammin ja haluankin tehdä ensi vuonna enemmän. Ja oikeastaan viimeinen, minkä mä haluan nostaa niin kun esille. Totta kai on ollut paljon kaikkia muitakin ihania hetkiä ja asioita tässä vuodessa, mutta semmonen, mikä oli mulle kaikista tärkein, oli se, että mä pääsin aloittaa terapian ja on edelleen terapia käynnissä tällä hetkellä. Ja se on ollut asia, mikä vaati ihan äärettömän paljon rohkeutta ja semmoista oma-aloitteisuutta ja uskallusta pyytää apua, niin se on ollut kyllä ihan mielettömän iso voimavara nyt tässä niin kuin syksyn ja alkavan talven myötä. Jotenkin en tiedä, miten olisin kestänyt ilman apua. En varmaan olisi. Ja se on kyllä semmoinen, että mä en voi painottaa tarpeeksi sitä, että miten paljon oikeasti avun pyytäminen ja avun vastaanottaminen, että miten tärkeää se on. Ja mä oon tosi kiitollinen itselleni, että mä tein sen omaa etua ja hyvinvointia ajatellen. Tässä alkaisi nyt olemaan tämän vuoden lempparit ja tämän vuoden viimeinen video myös kasassa ihan sairasta. Kiitos ihan mielettömän paljon, että te olette ollut mun matkassa tänä vuonna. Toki tänä vuonna on myös tullut ehkä vähän vähemmän videoita. Kiitos, että olette myös ymmärtänyt sen. Olen pitänyt välillä priorisoida omaa terveyttä ja omaa jaksamista. Ehdottomasti hyvällä fiiliksellä ensi vuoteen. En malta odottaa, millaisia videoita pääsen ensi vuonna tekemään teille. Ja mä haluaisinkin kuulla, että millaisia videoita haluaisitte nähdä, niin pistäkää tonne kommentteihin. Mulla on jo muutama juttu kirjoitettu itselleni ylös, mutta mä mielelläni kuulisin myös teiltä, että mitä haluaisitte nähdä. Hei, aivan ihanaa joulua. Tää video tulee joulupäivänä, niin ihania joulupyhiä vielä teille. Ja aivan ihanaa loppuvuotta ja ihanaa uutta vuotta ja vuoden alkua. Mä jään nyt pienelle joululomalle somesta muutenkin, niin palailen siinä toivottavasti loppiaisen tienoilla. Niin
palailen sitten videoiden pariin. En ole ihan sata varma, että mikä on se virallinen päivä, mutta Instagramissa varmasti siitä kerron tarkemmin ja updateaan, kun seuraava video tulee. Aivan ihanaa joulua ja kiitos ihan super paljon, että jaksoitte katsoa tämän videon. Ja ei mulla muuta. Nähdään ensi vuonna. Moi moi!